Hyvää päivää munkin puolesta. Jatketaan ja käydään siis vähän läpi joitakin ohjeita siihen liittyen, että milloin tulisi ylipäätään pohtia väkivallan mahdollisuutta ja kuinka sitten puhua lapsen kanssa, jos lapsi kertoo jotakin mahdollisesti väkivaltaan viittaavaa. Mun nimi on siis Julia Korkman ja mä toimin osa-aikaisesti tutkijana ja oikeuspsykologian tutkimusryhmän vetäjänä Åbo Akademiissa ja osa-aikaisesti HUSin asiantuntijana tai ammattilaisena tässä Barnahus-hankkeessa. Ja mun vastuulla on osin, tai teen töitä muun muassa näiden valtakunnallisten koulutushankkeiden parissa. Ja niistä, jos on kiinnostusta, niin voi seurata hankkeen kotisivuja tai Twitter-tiliä, seminaareja ja laajojakin koulutuspaketteja on tulossa melko runsaastikin syksystä lähtien. Saa nähdä sitten, että kuinka paljon ne järjestetään tällä tavalla etänä ja kuinka paljon sitten lähikontakteissa. Ja tämä tietysti on aihe, josta on vaikea antaa. Jos joku nyt odottaa kovin eksakteja ohjeita, niin ei niitä tietenkään ihan joka tilanteeseen sopivia eksakteja ohjeita voi antaa, kun lapsia ja tilanteita on niin kovin monenlaisia. Mutta pyrin siihen, että antaisin myös jotain ihan konkreettista apua näihin tilanteisiin. Tällainen lähtökohta kuitenkin on tässä se, että kuten Taina sanoi, niin tämä koronajakso on varmaan meille kaikille aiheuttanut semmoisen yhteisen huolen niistä perheistä, joissa asiat eivät ole kovin hyvin. Eli on varmaan syytä ollakin huolissaan, mutta toisaalta täytyy muistuttaa siitä, että varmaan ihan joka perheessä tai hyvin monissa perheissä on ollut jossain määrin kuormittunut tilanne ja ainakin rutiineista on poikettu, mikä saattaa joissakin lapsissa herättää oireilua tai saada aikaan oireilua, vaikka heillä ei olisi ikään kuin mitään suurempaa huolta. Eli myös perheissä, joissa niin sanotusti kaikki on hyvin, niin tämä on ollut aika poikkeuksellista aikaa. Ja jotkut lapset ja aikuisetkin reagoi muutoksiin vahvastikin. Eli sekin täytyy muistaa. Ja aikuisten huoli tai stressi näkyy tietysti, kuten kaikki tiedämme, myös lapsissa. Joten ehkä sellainen lähtökohta tähän, että kaikenlainen oireilu ei välttämättä ole merkki mistään muusta kuin tästä aika poikkeuksellisesta tilanteesta, joissa eletään. Mä haluaisin myös nostaa esille heti alkuun, että mä tiedän, että kuulijoiden joukossa on kouluväkeä, on opettajia ja päiväkotihenkilökuntaa. Ja on keskustelu jossain määrin siitä, että nyt koulussa pitää ikään kuin selvittää, että mitä lapsille on kenties tapahtunut tai ei. Ja mielestäni on oikein hyvä miettiä, mitä lapsille kuuluu ja miten ovat kokeneet tämän poikkeuksellisen ajanjakson, mutta opettajien ensisijainen tehtävä ei mielestäni ole ikään kuin lähteä ensisijaisesti selvittämään tällaisia huolia siitä näkökulmasta, että onko jotain rikollista siellä perheessä tapahtunut, vaan keskeinen tehtävä on tarjota mahdollisimman turvallinen paluu tähän uuteen arkeen. Ja sanottakoon sekin vielä, että jos lapsi onkin kokenut jotain traumatisoivaa tai kuormittavaa siellä kotioloissa, niin hän hyötyy kaikista eniten siitä, että sitten on jokin osa sitä arkea, mikä pysyy ennallaan. Eli turvallinen paluu uuteen arkeen olisi nyt mun mielestä kouluhenkilökunnan keskeisin tehtävä. Ja lapsille on hyvä mun mielestä nyt miettiä kouluissa ja päiväkodeissa, että miten, niin kuin yleensäkin, heille on hyvä kertoa, että mistä voi hakea apua, jos jokin asia huolestuttaa tai mietityttää. Et pienille lapsille varmaan lähinnä se, että sitten kertoo päiväkodin henkilökunnalle, jos on jokin asia, mikä huolestuttaa. Ja isommille lapsille ja teini-ikäisille erityisesti tietysti, mä palaan siihen vielä, mutta on paljon netissä tarjolla apua ja koulussa on henkilökuntaa, koulukuraattorit ja psykologit, kenelle voi kertoa. Ja lasten ja nuorten on hyvä tietää näitä väyliä. Niin kuin ainakin omien lasten kohdalla paljon on tullut esimerkiksi Wilman kautta. Kiitettävästi on tullut tällaista tietoa. Jokaisen lasten ja nuorten kanssa työskentelevän henkilön olisi myös hyvä tietää perusasioita siitä, että mitä lapselta voi kysyä, jos on huolta hänestä. Ja tämä on siis nyt tämän kolmen vartin ehkä keskeisin aihe. Taina jo mainitsi, että laajojen tutkimusten mukaan niin meillä on niin kuin,
kaksi erityyppistä kehitys, mitä mä sanoisin, kaarta ollut näkyvillä. Eli ilmoitukset on lisääntyneet roimasti viimeisen vuosikymmenen aikana lasten kokemasta väkivallasta ja kaltoinkohtelusta, laiminlyönnistä, seksuaalista väkivallasta ja niin edelleen. Mutta kun kaikkia luotettavia uhritutkimuksia katsotaan, niin näyttäisi siltä, että itse kokemukset ovat pikemminkin vähentyneet ja itse asiassa vähentyneet paljonkin viimeisten vuosikymmenten aikana. Ja tähän vaikuttaa lakimuutokset, tiukennettu ilmoitusvelvollisuus ja ilmiön parempi tunnistaminen. Ja nämä on tietysti hirveän hyviä asioita. Se, mikä ehkä, jos ajatellaan, joku kyselikin hyvin tästä, että mitä mediassa on ollut esillä, se mitä itse koen, että mediassa on, nousee esille, jos on hyvin vakavia pahoinpitelytapauksia tai sitten seksuaalisen hyväksikäytön tapauksia. Ja kuitenkin, jos katsotaan taas tilastoja, niin nämähän on tietysti ne kaikkein vähiten tavalliset, eli paljon tavallisempaa on tämmöinen vähemmän dramaattinen väkivalta ja myös laiminlyönti ja henkinen kaltoinkohtelu. Ja Saara tuossa mainitsikin, että henkisestä kaltoinkohtelusta, väkivallasta, pahoinpitelystä, niin ei juuri tule ilmoituksia ilman, että siihen liittyisi jotain muuta. Mutta tässäkin on semmoinen hienoinen ehkä niin kuin sanotaan, että se mediakuva antaa ehkä vähän väärän perspektiivin välillä näihin kysymyksiin. No vaikka viranomaisille tulee paljon enemmän ilmoituksia lasten väkivaltakokemuksista, niin edelleen jää paljonkin oikeita tapauksia pimentoon, eli työ ei ole mitenkään ohi tähän kysymykseen liittyen. Ja toisaalta myös vääriä epäilyjä esiintyy. Hanna Lahtisen kanssa ollaan tutkittu sitä, että miten nuoret kertoo pahoinpitely- ja hyväksikäyttökokemuksista, ja siitä muutaman sanan sanon kohta vielä. On hyvin haastavaa erotella vääriä ja paikkaansa pitäviä epäilyjä, ja erityisen pulmallisia ovat tilanteet, joissa vanhempien välissä on vakava huoltoriita meneillään, ja tämä on varmaan hyvin monelle tuttu aihe, eli lapsiin vaikutetaan tahallisesti tai tahattomasti, tai lapset ikään kuin ymmärtää, että tässä on nyt niin kuin joskus jopa, että on ikään kuin valittava puolta tai suojataan toista vanhempaa tai niin edelleen. Nämä on hyvin, hyvin hankalia tilanteita. No, mitä johtopäätöksiä sitten lapsen oireilun perusteella voidaan ylipäätään vetää? Yleisesti ottaen täytyy sanoa, että jos on sellaista yleistä oireilua, niin ei ehkä voikaan tehdä juuri muita johtopäätöksiä kuin se, että lapsella on huono olla ja tilannetta on hyvä selvittää. Eli kaltoinkohtelu väkivaltakokemuksiin ei liity sellaisia spesifejä oireiluja, joiden perusteella voitaisiin olla niin kuin suht varmoja, että jokin tietyn tyyppinen kokemus on taustalla. Puhutaan esimerkiksi seksuaalisen väkivallan tai hyväksikäytön kohdalla lasten yliseksuaalisoituneesta käyttäytymisestä, ja se on tämmöinen seksuaalinen ongelmakäyttäytyminen on melko tavallinen oireilu niillä lapsilla, jotka on kokenut seksuaalista hyväksikäyttöä, mutta se on myös melko tavallista niillä lapsilla, joilla on kokemuksia fyysisestä väkivallasta, ja toisaalta se voi olla myös seurausta siitä, että lapsi on altistunut seksuaaliselle materiaalille, mikä ei ole kovinkaan poissuljettua tänä päivänä, kun pienilläkin lapsilla on älypuhelimet ja niin edelleen. Sitten se voi myös olla ihan yhteydessä impulssikontrollivaikeuksiin tai huomionhakuisuuteen. Eli se voi olla, että se ei oikeastaan ole kovin huolestuttavaa. Mutta jos se on ongelmakäyttäytymistä, mikä muissa lapsissa esimerkiksi herättää huolta, niin toki sitä on hyvä selvittää. On hyvä miettiä sitä lapsen tilannetta ja selvittää lapsen kanssa, mitä hänelle kuuluu ja onko asioita, mitkä huolestuttaa. Mutta on hyvä pitää mielessä, että silloinkaan se ensisijainen lähtökohta ei ole esimerkiksi hyväksikäyttö. Ja tämä pätee laajemminkin. Eli jos lapsella on vakavaakin oireilua, niin täytyy olla niin kuin tietoinen siitä, että sen taustalla voi olla hyvin monenlaisia asioita. Tässä voi mainita esimerkiksi Väestöliiton nettisivuja, jossa on hyvin hyvää tietoa lasten seksuaalisuudesta ja seksuaalikasvatuksesta, joka on tietysti sitten taas yhteiskunnan näkökulmasta todella tärkeä työkalu, jos halutaan vähentää lapsiin kohdistuvaa hyväksikäyttöä ja myös parantaa lasten ja nuorten mahdollisuuksia kertoa tämän tyyppisistä kokemuksista. Kun huolestutaan lapsista oireilun perusteella, niin on tietysti se hankaluus, että erityisesti pienten lasten kohdalla
jotka pienet lapset ei osaa vielä ehkä puhua kovin hyvin. Sanallinen selvittäminen voi olla hyvin haastavaa, ja niissä niin tämän lapsen tilanteen kokonaisarvio on kyllä ihan keskeinen asia. Eli ei niinkään se, mitä lapsi sanoo, vaan ihan sellainen kokonaisarvio, onko ollut huolta siitä, että lapsi ei ole vaikka tullut säännöllisesti päiväkotiin tai on tullut vähissä tai likaisissa vaatteissa, nälkäisen olosena, on ollut pitkään itkuisuutta ja muuta. Että sellainen kokonaisarvio, jossa pohditaan ihan tällaisia melko yleisiä lapsen niin kuin perustarpeisiinkin liittyviä asioita tai useita selittämättömiä vammoja esimerkiksi. Jo vanhempien selitykset tuntuu oudolta, niin silloin tietysti on syytä huolestua. Edelleenkin voi valitettavasti olla se tilanne, että lapsen kertomuksen kautta on hankala saada sellainen ikään kuin selkeä selitys tälle epäilylle. Ja nämä on aina sellaisia, missä kannattaa matalalla kynnyksellä konsultoida esimerkiksi oikeuspsykiatrian tai psykologian yksiköitä. Pienten lasten kohdalla yksittäiset lauseet voi olla hyvinkin sattumanvaraisia. Ja tässä usein mun työssä niin ollaan esimerkiksi näissä oikeuspsykan yksiköissä, joissa selvitetään aika ennen kaikkea ehkä nimenomaan pieniin lapsiin liittyviä epäilyjä, niin ollaan kyllä totuttu siihen, että jos lapsi käy päiväkodissa ja on käynyt pitkään, niin päiväkodin henkilökunnalla on usein hirveän hyvä sellainen tietopohja. He osaa arvioida, että mitä siinä ryhmässä tapahtuu ja mikä on ikään kuin siinä poikkeavaa ja onko lapsen voinnissa ollut jotain muutoksia. Ja ehkä heillä on myös usein sellaista annettavaa siihen liittyen, että jos nyt vaikka lapsi, jolla on aina näyttänyt olevan asiat kovin hyvin, mun hyvällä ystävälläni kävi niin, että hänen vaimonsa oli ulkomailla viikon ja kolme lasta oli kotona, ja pienin heistä ikävöi äitiä paljon, ja oli sitten päiväkodissa sanonut, että kun hän oli ollut kauhean itkun ja oli kysytty, että mikä sua harmittaa ja mikä on, niin hän oli sanonut, että isä on niin vihainen ja se lyö meitä. Ja näin ystäväni mukaan ei ollut, ja sitä en epäile myöskään. Ja päiväkodissa oli sitten todettu, että niin, että tämä heidän kokemuksen mukaan tämä vaikuttaa aika epätodennäköiseltä, mutta ymmärrät varmaan, että jos tällaisia puheita tulee vielä lisää, niin meidän on pakko tehdä ilmoitus. Hankala tilanne, mutta näissä kyllä mä ajattelen, että pienten lasten kohdalla joskus se lyödä voi tarkoittaa aika monia asioita, ja kyllä sellainen niin kuin tuntuma lapsen tilanteeseen on hyvä niin kuin myöskin pohtia. Mä palaan vielä näihin hankaliin tilanteisiin. No, mitä sitten tehdä, jotta lapset ja nuoret pystyisi kertomaan väkivaltakokemuksista? Yksi asia, mikä on todettu, mainitsin jo seksuaalivalistuksen merkityksen. Myös esimerkiksi lasten oikeuksista puhuminen on tärkeää. Tätä on todettu tutkimuksissa, että tämä edesauttaa sitä, että lapset pystyisi puhumaan näistä kokemuksista. Ja ihan kokemusperäisesti meillä on runsaastikin tapauksia, joissa on tullut esille esimerkiksi vähän vanhemman lapsen ymmärtäneen, että hän on kokenut seksuaalista hyväksikäyttöä, kun koulussa on puhuttu seksuaalisuuteen liittyvistä asioista, tai pienten lasten kohdalla, kun on puhuttu lasten oikeuksista ja siitä, että lapsia ei saa lyödä, niin jokunen lapsi on sitten sanonut, että itse asiassa minua lyödään kotona. Toisaalta päiväkodeissa saatetaan nähdä tilanteita, joissa yksi lapsi sanoo, että minua lyödään kotona, ja sitten koko ryhmä sanoo, että minuakin lyödään siellä kotona. Ja silloin taas ehkä täytyy peräänkuuluttaa sitä päiväkodin henkilökunnan omaa ammattitietoa ja näppituntumaa näiden lasten suhteen. Että se on nähty myös paljon näiden päiväkoti-ikäisten kohdalla, että yksittäisiä sanoja on hyvin vaikea välillä tulkita. Nuorten valistamisessa tosiaan heidän valistaminen siihen, että mistä ne voi itse hakea apua ja minne voi hädän tullessa hakeutua. Koulun kuraattorien ja psykologien tiedot nuorille, kenelle koulun sisällä voi mennä puhumaan. Ja netti tarjoaa nyt todella kaiken sen uhan lisäksi, mistä me luemme ja mistä olemme toki tietoisia, niin se tarjoaa kyllä todella hyviä avunhaun välineitä. Ja näistä nyt ihan muutama esimerkki, näitä on enemmänkin ja pyritään kokoamaan niistäkin lista, mutta Sekasin chat ja nuorten turvatalotoiminta, Pelastakaa lapset ry:n sivut nuorille, nettivihje, Mannerheimin lastensuojeluliiton nuorten netti ja niin edelleen. Eli ja nämä ovatkin sellaisia, joita nuoret käyttävät paljon. Tänä päivänä on myös ymmärtänyt, että nuoret käyttää ikään kuin tätä avunsaantimahdollisuutta
etäyhteyksien käyttöä ja kokee sitä joskus jopa paremmaksi kuin se, että joutuisi itse hakeutumaan johonkin. Että se voi itse asiassa helpottaa joidenkin nuorten kohdalla avun hakemista, niin hyödyntäkäämme nyt tämä mahdollisuus. No, sinä, joka työskentelet lasten ja nuorten kanssa, niin sellainen ehkä niin kuin perusperiaate on se, että jos on läsnä ja kuulolla, niin se on tietysti paras lähtökohta, mutta avoimesti, ja mä avaan tämän nyt vielä kohta lisäksi. Eli tietenkin on niin, että paras edellytys sille, että lapsi pystyisi kertomaan vaikeista kokemuksista, on se, että hänellä on ympäristössään aikuisia, joilla on aikaa hänelle. Ja tässä tietysti ihan yhteiskunnallisesti ajatellen, niin pienet ryhmäkoot olisi tästä näkökulmasta myös tärkeää, se, että on riittävästi esimerkiksi päiväkodissa aikuisia yksittäisillekin lapsille. Me tiedetään, että vielä nuorten kouluikäisten, ekatokaluokkalaisten kohdalla ja varsinkin alle kouluikäisten lasten kohdalla voi olla hyvin, hyvin haastavaa saada tarkkoja kuvauksia heidän kokemuksista yhden keskustelun aikana. Ja voi olla, että hetken jaksaa keskittyä ja sitten ei enää, ja sitten huomaa, että nyt hän puhuu ihan jotain muuta kuin mistä me alettiin keskustella, ja sitten on vaan pakko hyväksyä, että palataan tähän aiheeseen myöhemmin. Ja toisaalta myös niin, erityisesti ehkä näiden pienimpien lasten kohdalla, että se, että he kertoo jotakin heitä kuormittavaa tai miettivää, niin se voi tulla vähän ikään kuin spontaanisti jossakin tilanteessa, jossa puhutaan ihan niitä, näitä ja muita. Eli sellaisia arkisia jutustelutuokioita on hyvä järjestää, jolloin toki voidaan kysyä arjesta ja elämästä yleisesti ottaen. No, jos lapsi kertoo jotain huolestuttavaa, vaikkapa nyt tämä ystäväni kokemus, kun hänen lapsensa sanoi, että isä lyö mua siellä kotona, niin jos tämä kuitenkin jää vähän epäselväksi tai mietittää, että mitäköhän tässä nyt on taustalla, niin voi odottaa seuraavaa sellaista sopivaa hetkeä, jolloin ollaan kahden kesken lapsen kanssa, tai pyrkiä järjestämään aktiivisesti sellainen hetki ja pyytää vähän kertomaan uudestaan, tai mitä sä tarkoitit, kun sä puhuit tuosta, että kotona on hankalaa, tai kerro vähän lisää tästä. Tässä ei ole mitään, jos tällä tavalla esittää näitä kysymyksiä, niin ne voi kyllä suojella siitä, että ei ikään kuin vedetä liian, tai lapsi ei joutu sellaiseen prosessiin, mistä ei sitten ehkä ole hyötyä. Ja nämä ei ole sinällään ollenkaan vaarallisia, vaan päinvastoin nimenomaan, että mitä tarkoitat tällä sanalla, niin ne on hyviä lähtökohtia, jos haluaa ymmärtää, mistä lapsi puhuu. Pari yleistä sanaa lasten ikään liittyviin riskitekijöihin. Nythän kun puhutaan lapsista, niin puhutaan alle 18-vuotiaista ja on varsin eri tilanne, onko sulla 15-vuotias, kenestä olet huolissasi, tai 3-vuotias. Me puhutaan, jos puhutaan erityisesti ennen kouluikäisistä lapsista, niin se on tietysti itsestään selvää, että nämä kielelliset kyvyt ja muisti ovat, miten mä sanoisin, no heikommat tavallaan. Muistihan pienillä lapsilla on ihan erinomainen itse asiassa, mutta se elämän kokemus, johon ripustaa näitä uusia tilanteita, niin sitä on vähän vähemmän. Et väärintulkinnan mahdollisuus on sitten isompi. Mutta ennen kaikkea pienet lapset on hyvin johdateltavissa. He ovat hyvin tottuneet siihen, että he kokee ja näkee kaikenlaista, joita ne ei ymmärrä ja joita näitä kokemuksia aikuinen heille sitten tulkitsee. Ne on täysin riippuvaisia tästä tulkinnasta. Ja kun pieni lapsi oppii kommunikoimaan, niin hänelle on tärkeintä ehkä se, että hän on hyvässä vuorovaikutuksessa aikuisen kanssa ja että aikuinen on häneen tyytyväinen. Tämä osa lapsen kommunikaatiota kehittyy paljon, paljon enemmän kuin sellainen ajatus, että nyt vaihdetaan jotakin tietoa tässä. Vanhemmat lapset ja varsinkin murrosikäiset lapset ja alle juuri ennen teini-ikää ja teini-ikäiset, niin tietysti siihen liittyy sitten taas ihan muunlaisia pulmia. Eli älyllisesti ne on tavallaan jo aikuisten taholla, mitä tulee kielelliseen ja semmoiseen loogiseen päättelykykyyn ja muuhun tämän tyyppisiin toimintoihin, mutta sitten toisaalta emotionaalinen kehitys ja tämmöinen emotionaalinen päätöksenteko voi olla hyvinkin, tai on hyvinkin vaiheessa, ja sitä vielä hämmentää murrosian tuomat hormoniset myrskyt. Eli hormonit jyllää ja vaikuttaa todella paljon käytökseen ja riskinottoon ongelma ja tosiaan päätöksenteko vielä kehittymätöntä erityisesti kaveriporukassa. Tästä on tutkittua tietoa ja aivan varmasti hyvin monella omakohtaisia kokemuksia työn tai jopa yksityiselämän piiristä.
Ehkä teini-ikäisistä voisi sanoa, että sitten tämmöisestä oikeusprosessin näkökulmasta, niin heitä vaivaa sellainenkin ongelma, että he saattaa olla hyvinkin aikuisen oloisia. Aikuiset, jotka työskentelee nuorten kanssa, ei aina ehkä ymmärrä, että ne ovat vielä monella tapaa kauhean sensitiivisessä ikävaiheessa. Jos ajatellaan tällaisia vääriä epäilyjä, väärin epäillään, että lapseen olisi kohdistunut jotakin, niin teinien kohdalla saattaa välillä näkyä sellaisia tilanteita, että ne on niin kuin äkkipikasina väittänyt, että heitä lyödään kotona, jotta vaikka pääsisi lasten kotiin, jossa saa sit käyttää puhelinta koko yön. Tällaisia tapauksia on ollut, ja jotka on sit kuitenkin saattaneet johtaa selvityksiin. Eli jos tämmöinen väärä epäily tulee sen ikäisten kohdalla, se voi vaikka olla sitä. Tai tällaista valtavaa huomion hakuisuutta, mikä tosin voi viestiä kyllä huonovointisuudesta, mutta voi olla, että se taustalla oleva ongelma ei ole väkivalta. Kokemus. Lasten johdateltavuudesta siis tosiaan pieni lapsi on aivan riippuvainen aikuisen antamasta tulkinnasta, kun havaitsee uusia asioita. Ja mitä nuorempi ikä, tämä tarkoittaa siis kun puhutaan lasten kanssa, niin mitä nuorempi lapsi on, niin sen tärkeämpää on, että ei kysytä suoria kysymyksiä. Eli tällaisia onko niin, että. Mä annan vielä konkreettisia esimerkkejä kohta. Mutta tässä nyt voitte kuvitella tilannetta, jossa lapsi kaatuu rapussa ja isä on vieressä. No äidin reaktio, jos se on sitä, että hän sanoi, että kaaduiksä, että onneksi isä oli vieressä auttamassa, niin on hyvin todennäköistä, että lapselle muodostuu nopeasti käsitys, että hän kaatui, mutta isä auttoi. Ja ehkä hänellä on jälkeä ja päiväkodissa hän sitten sanoo, että kaatui, mutta isä auttoi. Kun taas jos äiti sanoo, että voi ei, tönäskö isä sua rapussa, niin tästä tulee se tulkinta, tai se ikään kuin kielellinen määritelmä, mitä lapsi tälle kokemukselleen antaa ja mitä hän saattaa tuottaa eteenpäin. Eli se voi olla hyvinkin pienestä kiinni. Tästä tämmöinen pieni, ihan konkreettinen esimerkki, miten hankalaa se voi olla, kun pieneltä lapselta pyrkii selvittämään syytä heidän kokemuksiinsa. Tämä nyt on ehkä katsottava silleen vähän pilke silmäkulmassa. Tämä lapsi voi käsitykseni mukaan ihan hyvin, mutta äitiä mietityttää, että mistä tämä vatsapipi johtuu. Niin katsotaan tämä. How do pipi? Tuo. Where how do pipi? Tää. Tää. Vem har gjort pipi åt Edvin? Tää. Vem har gjort pipi åt Edvin? Fa. Va? Vem har gjort pipi åt Edvin? Pappa. Pappa. Har pappa gjort illa åt Edvin? Ja. Var har pappa gjort illa åt Edvin? Där. Nej, inte har pappa gjort illa åt Edvin. Nej. Har mamma gjort illa åt Edvin? Ja. Ja. Var har mamma gjort illa åt Edvin? Där. Det är magen också. Nej, inte har mamma gjort illa åt Edvin. Vem har gjort pipi åt Edvin? Där. Men vad har du haft där? Där. Vad är där? Det är vattkoppor. Ja. Gjorde det? Vill du komma? Ja. Joo, tällainen esimerkki. Tässä siis kuitenkin. Mä puhuin, että älkää esittäkö tällaisia suoria kysymyksiä. Jos kysyy, että onko isä satuttanut, niin pieni lapsi hyvin herkästi vastaa joo, mutta tässähän tämä äiti kyllä yrittää kysyä, mitä siinä on ollut. Ja lapsi, kun ei ehkä nyt tavoita, mistä on kyse, niin hän sitten sanoo, että isä on lyönyt. Mitä siis voi kysyä? Lapsen voinnista voi tietysti aina esittää kysymyksiä, miten sulla menee, miten oot voinut nyt, millaista sulla tai teillä kotona on ollut nyt tämän koronajakson aikana. Ja jos taas lapsi vaikuttaa, tätä tietysti toivoisi kysyttävän kaikilta lapsilta, siinä ei ole mitään ongelmaa ja ehkä siinä on mahdollisuus sit niillä lapsilla, joilla on huolia jo tuoda esille niitä. Jos on enemmän huolta tai lapsi vaikuttaa surulliselta, niin voi tietysti kysyä, että onko jotain, mikä sua huolestuttaa tai mietityttää tai pelottaa tai surettaa tai painaa mieltä tai mistä on paha mieli. Mutta kuitenkin silleen antaen niin kuin lapselle mahdollisuuden kertoa enemmän. Jos lapsi ei halua kertoa, niin voi tietysti sanoa, että jos on jotain, niin tuu sitten kertomaan mulle. Tai antaa näitä muita vihjeitä, että kenelle voi kertoa.
No jos lapsi sanoo, että jokin on vialla, että asiat on huonosti, niin tietysti voisit kysyä, että mikä sua huolestuttaa tai mikä se on, mistä on paha mieli. Välillä kun olen näistä teemoista kouluttanut aiemmin, niin on tullut sellainen huoli, että se ikään kuin, mitä mä sanoisin, kantava ajatus, millä kuulijat lähtee kotiin, on se, että mitään ei saa kysyä, ja mä yritän tässä vakuuttaa, että on paljon asioita, joita voi kysyä. Mutta on näitä kysymyksiä, joita tulisi välttää, ja valitettavasti mä törmään jatkuvasti siihen, että kuitenkin erinäisissä suosituksissa, kun ikään kuin halutaan, että lasten ja nuorten kanssa työskentelevät ammattilaiset kysyisi lasten kokemuksista, niin välillä törmään siihen, että ne ikään kuin suositellut kysymykset on mun näkökulmasta hirveän johdattelevia. Eli jos teille annetaan tällaisia ohjeita, niin katsokaa niitä vähän siltä kantilta, että annetaanko niissä kysymyksissä liikaa tietoa tai liikaa vihjettä siitä, että mihin suuntaan lapsen vastauksen ikään kuin halutaan olevan. Eli tulisi välttää kysymyksiä, yleisesti ottaen kysymykset, jotka alkaa sanalla onko tai onks, koska hirveän usein ne on sellaisia, joihin pystyy vastaamaan vaan kyllä tai ei. Ja jos tämä pieni Edvin tuossa, jos hänelle kun esitettiin onko äiti lyönyt, äiti itse kysyy on, niin lapset siis tutkimustenkin mukaan vastaa näihin yleensä kyllä, ihan riippumatta, että onko ne ymmärtänyt, mistä mahtaa olla kyse. Tällaisissa tieteellisissä, kokeellisissa tutkimuksissa tätä on tutkittu silleen hauskasti, että on kysytty, että onko paita vihaisempi kuin elefantti. Ja nämä 3-4-vuotiaat ja sitä pienemmät niin vastaa, että kyllä joo. Ja ehkä sitä isommat vasta alkaa ymmärtämään, että kysymys on aika mielenkiintoinen. Ei tulisi myöskään kysyä suoraan, että onko joku tehnyt sulle pahaa. Koska tämä viestii sitä, että nyt pitää miettiä, että jos joku on tehnyt pahaa, niin kuka se voisi olla. Onko joku satuttanut sinua? Tämäkään ei ole hyvä kysymys. Jos lapsella on selvä ihan fyysinen vamma tai selkeä mustelma tai joku muu, niin voi kysyä, että mitä tuossa on tapahtunut. Ja täytyy muistaa silloinkin, että vaikka olisi pahan näköinenkin mustelma, niin aina lapset ei tiedä. Jos ne on leikkiessään satuttanut itsensä, voi olla, että vauhti on ollut niin kova, että ei ole edes huomannutkaan tai että se ei ole jäänyt mieleen, että lapsi ei edes yhdistä, että se mustelma on tullut siitä leikkitilanteesta. Eli kuka on tehnyt sulle tuon, on huono kysymys, jos lapsella on mustelma. Sen sijaan voi kysyä, että mistäköhän toi on tullut, tiedäksä. No, mä oon nähnyt jopa tällaisia esimerkkejä näissä ikään kuin esitetyissä kysymyslistoissa, että jotkut aikuiset tekevät sellaista, mitä ei saisi tehdä lapsille. Onko sinulle tehty sellaista? Ja tää on ongelmallinen kysymys kahdesta syystä. Yksi on se, että se antaa osviittaa siitä, että nyt lapselle olisi tehty jotain sellaista, mutta toinen ongelma on se, että usein kun meillä on erityisesti pieniä lapsia, niin eivät he tiedä, jos heitä kotona kaltoin kohtellaan, niin eivät he tiedä, että heille tapahtuu sellaista, mitä lapsille ei saisi tehdä. Ja hirveän usein sama pätee myös lapsiin, jotka kokee seksuaalista hyväksikäyttöä. Eli hyväksikäyttäjä voi hyvinkin muotoilla tilanteesta sellaisen, että lapsi ei ymmärrä, että siinä olisi jotain poikkeavaa ennen kuin ehkä aiemmin mainittua seksuaalivalistusta koulussa esimerkiksi. Eli tämä on ongelmallinen kysymys. Käyttääkö joku sinun kodissasi liikaa alkoholia? Tämäkin on ongelmallinen kysymys, koska voi olla, että ne lapset, joiden vanhemmat käyttää liikaa alkoholia, niin ei ne ymmärrä, että se on liikaa. Toisaalta meillä on tapauksia, joissa lapsi sanoo haastattelussa, että isä on semmoinen, joka aina juopottelee. Ja sitten kun haastattelija kysyy, että niin, että no kerro siitä lisää, niin hän sanoo, että no kerran se saunankin jälkeen otti yhden oluen, jolloin miettii, että nyt tämä käsitys muodostuu jostain ihan ehkä muusta. Mutta voi olla niin, että pieni lapsi, jos häneltä kysytään alkoholiin liittyvä kysymys ja hän muistaa sen yhden kerran, kun on nähnyt vanhempien juovan alkoholia, niin sitten hän vastaa, joo, mullakin on kokemuksia tästä. Eli välttäkää kysymyksiä, jotka on liian suoria, jotka ikään kuin sisältää jo sellaista selvää ikään kuin näkemystä siitä, mitä on tapahtunut. Ja useimmista asioista voidaan kysyä itse asiassa hyvinkin avoimesti. Ja tosiaan tämä, että saa lapsen arjesta mahdollisimman kattavan käsityksen, niin se on hirveän hyvä polku taas. Eli näitä ei. Eli onko kysymykset? Ne tarjoaa yleensä valmiin tulkinnan ja vastauksen lapselle. Ja jopa aikuiset
saa vaikutteita näistä kysymyksistä. Poliisia kun koulutetaan ihan aikuisten kuulemisesta, niin suositellaan, ettei käytettäisi suoria kysymyksiä liikaa. Joskus ne on pakko käyttää, mutta ihmisen muisti toimii niin, että jos hänelle sanotaan, että tapahtuiko näin vai näin, niin usein ihminen valitsee sen, joka muistuttaa enemmän sitä omaa kokemusta tai muistikuvaa omasta kokemuksesta. Sen sijaan, jos kysyy, että mitä tapahtui, niin aikuinen tai ihminen kaivaa siitä omasta muististaan mahdollisimman paljon tietoa. Ja tutkimusten mukaan tämä vaatii vähän enemmän aikaa ja keskittymistä, se voi olla haastavaakin, mutta se on luotettavampi tapa saada tietoa. Tämä pätee kaikkiin ihmisiin ja kaikkiin tilanteisiin, joissa halutaan tietoa, mutta se pätee aivan erityisesti lapsiin, jotka on sosiaalisesti virittäytyneitä sillä tavalla, että ne on johdateltavissa. Ja hyvinkin paljon saa vaikutteita aikuisten kysymyksistä. Lapsi on usein sosiaalisesti hyvin fiksu ja jos ajattelee ihan niin kuin psykologisesta tai kehitysnäkökulmasta, niin se on selvää, että lapselle on todella olennaista se, että aikuinen haluaa suojella häntä. Eli lapselle on ehkä tärkeintä se, että aikuinen on hänen tyytyväinen. Ja pienetkin lapset, jotka ei vielä puhu kovin hyvin, voi olla aika fiksuja ja sosiaalisesti niin kuin kehittyneitä sen suhteen, että ne vaistoaa usein aika hyvin, mitä aikuinen heiltä haluaa. Eli lapselle onnistunut kommunikaatio on sitä, että aikuinen on häneen tyytyväinen, eikä ehkä tosiaan mielestä informaation vaihtona. Tämän näkee erityisen hyvin näissä aiemmin mainituissa vaikeissa huoltoriidoissa. On ollut paljon tapauksia, joissa lapsi tulee äidin saattamana ja kertoo yhden tarinan, isän saattamana ja kertoo aivan toisenlaisen tarinan samasta tilanteesta. Ja ehkä vaikuttaa siltä, että lapsi ei kyllä itse ehkä miellä valehtelevansa, vaan jotenkin tuntuu siltä, että hänellä on yksi totuus äidin kanssa ja yksi totuus isän kanssa. Ja mä luulen, että moni kuulijakin on törmännyt näihin tilanteisiin ja se antaa ehkä ainakin ymmärrystä siitä, että miten paljon me aikuiset vaikutetaan lapsiimme ja heidän kykynsä ja kommunikaationsa. Ja tämä tietysti pätee lasten kanssa työskenteleviinkin. Eli jos kysytään pieneltä lapselta kyllä ei kysymyksiä, niin hän myöntää herkästi, vaikka jos aavistustakaan mitä kysymys piti sisällään. Jos lapsi kertoo selkeästi kaltoinkohteluun viittaavaa, niin ehkä ne keskeisimmät asiat on se, että pitää kuunnella, pysyä rauhallisena ja osoittaa, että hän saa kertoa tästä. Ja tämä rauhallisuus on ehkä sellainen hyvin keskeinen asia. Meillä on jonkin verran tapauksia, joissa lapsi itse on kokenut, että kun hän on kertonut ja aikuinen on reagoinut siihen vahvasti, niin tämä on ollut lapselle pelottavaa tai hämmentävää. Ja se voi jopa estää kertomisen jatkossa. Eli se on hirveän tärkeää, että osoittaa, että pystyy kuuntelemaan, ottamaan vastaan sen. Sen sijaan taas välillä näkee suosituksia siitä, että lapselle pitää heti sanoa vaikkapa, että ei ole sun vikaa tai ei saa tehdä noin lapsille. Mä olisin itse vähän varovainen niiden sellaisten suositusten kanssa, koska vaikka se ajatus niissä on tietysti aivan oikein ja paikkansa pitävä, niin voi olla, että lapsi ei miellä sitä tilannetta ihan sillä tavalla, että esimerkiksi lapselle sanotaan, että niin ei saa tehdä, niin pienempi lapsi saattaa jotenkin ajatella, että hän on tehnyt väärin kertoessaan tai että esimerkiksi jos vanhempia alkaa kritisoimaan, niin se voi olla lapselle hankala paikka, vaikka ne olisikin pahoinpidelleet lapsen. Eli voi olla, että lapsi ei kuitenkaan halua, että hänen vanhemmistaan sanotaan, että ne on tehnyt luvattomia asioita. Vaan pikemmin, että kuuntelee ja tosiaan, jos esittää kysymyksiä liittyen, niin kuin, jotka enemmänkin selvittää, että mitä vielä voit tästä kertoa tai mitä sä tarkoitat tällä sanolla, niin ne on aina hyviä. Tätä ei voi varmaan alleviivata tarpeeksi. Ja me puhutaan kyllä kaikenikäisistä lapsista nyt, ja ehkä ihmisistä yleisesti ottaen. Mä oon niin pitkään tehnyt rikosprosessien nyt yhteydessä töitä, että on huomannut, että kyllä aikuisillakin tämmöiset lyödä ja potkia ja harrastaa seksiä tyyppiset sanat voi tarkoittaa aika monenlaisia asioita. Poliisi nyökkää tässä vieressä. Sana lyödä, me ollaan nähty, jotka näissä yksiköissä toimitaan, niin monenlaisia versioita siitä. Ja sitten erityisesti, jos on kaksikielisiä tai monikielisiä lapsia, niin voi olla, että tämä tilanne vielä vaikeutuu entisestään. Ja me tiedetään, että eri kulttuureissa ja eri kielillä näistä asioista puhutaan hyvin eri tavalla, kuten myös seksuaalisuuteen ja alastomuuteen liittyvistä asioista. Eli kannattaa aina kysyä, että mitä sä tarkoitat tällä lyödä. Ja jos lapsi ei pysty
sanomaan, niin voi jopa ehkä pyytää näyttämään. Pitää olla varovainen sen suhteen taas, että miten vahvasti sit tulkitsee mahdollisesti sitä lapsen näyttämää asiaa, mutta pyrkikää aina kartoittamaan, että mitä lapsi tarkoittaa käyttämällään sanalla. Ihan viime vuonna näin poliisin tekemän haastattelun, jossa teini-ikäinen, siis ihan olikohan nyt 15-vuotias tyttö, kertoi, että hän oli harrastanut pojan kanssa suuseksiä. Ja poliisi onneksi kysyi, että mitä se suuseksi tarkoittaa, niin hän sanoi, että, no, että se poika laittoi kielen hänen suuhunsa. Eli hyvä, että tarkistettiin asia. Se ei ollutkaan sitten niin kovin vakavaa, erityisesti kun tilanne oli suostumuksellinen, niin ei ollut niin vakavaa, mutta tämä on erityisen tärkeä. Ja myös jos on epäselvä, lapsi sanoo jotain epäselvää, mutta huolestuttavaa, ja ympäröivä tilanne on rauhaton, niin ei haittaa, vaikka sitä keskustelua ei pystyisi heti käymään loppuun, vaan ehkä on sitten fiksumpaakin pyrkiä järjestämään rauhallisemman tilanteen ja ottaa puheeksi myöhemmin viittaamaan lapseen käyttämään sanaan. Et sä sanoit tuossa ulkona, että joku lyö sua aina, niin mitä sä sillä tarkoitit? Mutta kun näihin aiempiin keskusteluihin viittaat, niin oot tarkkana, että käytät vaan lapsen käyttämiä sanoja. Eli ei tulisi tarjota tulkintoja tai uusia sisältöjä lapselle. Ja tässä me valitettavasti me ihmiset ollaan hirveän nopeita vetämään johtopäätöksiä nopeasti ja itseltään tietämättään. Eli voidaan aika nopeasti saada joku käsitys siitä, että sillä oli mustelma viime viikolla, nyt se sanoi, että isä aina lyö. Tässä on varmaan vakavaakin kaltoinkohtelua. Täytyisi pitää mielessä edelleen, mustelmia on monilla lapsilla, ne voi olla monista syistä. Hän sanoi, että isä lyö, mutta missä yhteydessä tämä oli? Oliko heillä joku leikki meneillään vai mikä tämä tilanne oli? Tästä on paljon tutkittua tietoa ja puhutaan tutkimuksessa tämmöisestä confirmation bias-ilmiöstä, eli vahvistusvääristymästä. Ja tämä pätee ihan meihin kaikkiin, eli me ollaan aika nopeita tosiaan vetämään johtopäätöksiä, ja kun meillä on joku aavistus, joku vahva tunne, että esimerkiksi, että jotakin lasta lyödään kotona, niin on hirveän iso riski, että me aletaan nähdä kaikki lapsen puheet ja oireilut ja käyttäytymismallit siinä valossa. Ja tämä valitettavasti voi myös levitä työyhteisössä, eli saattaa olla, että sit tavallaan ryhmässä vielä tämä käsitys niin kuin ikään kuin kasvaa. Eli työyhteisöissä olisi hyvä, kun tällainen epäily esiintyy, niin yhdessä miettiä, että okei, me ollaan huolissamme tästä lapsesta, mistä kaikesta tämä huoli voi johtua. Tämä niin kuin tapa ajatella on sellainen, jota suositellaan tai itse asiassa ohjeistetaan esimerkiksi lapsirikostutkinnassa. Poliisi miettii vaihtoehtoisia selityksiä ja oikkariyksiköissä mietitään niitä ja niin edelleen. Ja tämä on kyllä hirveän kätevä ajattelutapa. Se vähän suojelee sitä vastaan, ettei lähde heti, niin kuin, heti näkemään kaikkia asioita ikään kuin viittauksina pahoinpitelykokemuksesta. Eli työyhteisöissä miettikää tämä asia, että aina mietitte eri vaihtoehtoisia selityksiä, jos on epäselvä tilanne. Kirjoita ylös. Jos lapsi kertoo, kirjoita heti mahdollisimman sanatarkasti. Heti kun vaan pystyy. Ja vaikka lapsi olisi siinä vieressä, niin voi pyrkiä kirjoittamaan, jos ei se nyt liikaa häiritse tietysti. Ja käytä lapsen sanoja. On paljon tapauksia, joissa poliisille tai viranomaisille on ilmoitettu tilanteesta, jossa esimerkiksi sanotaan, että lapsi sanoi, että hänen alapäähänsä on koskettu. Ja sitten käy ilmi haastattelussa, että lapsi ei ymmärrä koko sanaa ja mietitään, että mitäköhän sanaa lapsi on käyttänyt. Ja se on haasteellinen lähtökohta, että tässä täytyy kyllä käyttää niitä sanoja, vaikka ne olisi rumiakin, mitä lapsi on ihan itse sanonut. Jos käyt tällaista keskustelua lapsen kanssa, niin on hirveän olennaista, että kirjoittaa myös omat kysymyksensä ylös. Tietysti kaikkein parasta olisi, jos keskustelua voisi tallentaa. Käytännössä tämä lienee monesti aika haastavaa, mutta se on hyvä pitää mielessä, että jos tällainen onnistuisi, niin se olisi hyvä. Mutta omien kysymysten kirjoittaminen ylös, sen merkitystä ei voida ylikorostaa. Me tiedetään tätäkin siis tutkimusten perusteella ja myös ihan kokemusten perusteella, että me aikuiset tai ihmiset taas yleensä muistaa yleensä keskusteluissa vaan keskeiset kohdat, eikä ehkä sitä, mitä on puhuttu. Ja jos meillä on vielä tämmöinen vahva oletus siitä, mitä on tapahtunut vaikka lapselle. Jos me nyt puhutaan vaikka tuosta videolla nähdystä Edwinistä, jos äidillä olisi ollut vahva huoli siitä, että isä on lapseen kohdistanut jotakin, niin lapsihan sanoi itse asiassa ihan spontaanisti isä, ei
edes tarjonnut. Niin toki hän olisi ollut huolissaan siitä, että isä on kohdistanut lapseen jotain väkivaltaa. Mutta kannattaa siis kirjoittaa ylös omat kysymyksensä ja olla tietoinen siitä, että muistikuvat käydyistä keskusteluista ovat parhaimmillaankin melko hataria. Äläkä keskustele epäilystä lapsen kuulle muiden aikuisten kanssa tai puhelimessa tai muuta. Eli monesta syystä kannattaa suojella, jos lapsi on oikeasti rikoksen uhri, niin on parempi, että hän ikään kuin suojataan siitä, niin kuin, että hänen oma arkensa saa kuitenkin pysyä mahdollisimman tavallisena, mutta sit siinä on myös se johdattelun riski, että se jotenkin vääristäisi sitä lapsen omaa muistikuvaa tapahtumasta. Jos epäily, nyt puhutaan pienistä lapsista ehkä erityisesti, jos epäily perustuu lapsen leikkiin tai piirustukseen tai hyvin epämääräisiin puheisiin, niin voi kysyä, että miten sulle tuli mieleen leikkiä tuota tai piirtää tuollaisen, mitä tuossa kuvassa tapahtuu tai mitä tuossa leikissä äsken kävi ja ketä te olitte siinä ja miten sulle tuli mieleen kertoa tuosta just nyt. Okay. Eli taas tätä ikään kuin selvittämistä, että mistä mahtaa olla kyse. Ja aina tietysti voi puhua lapsen kanssa elämän eri alueista, ystävistä ja arkirutiineista ja perheestä ja niin edelleen. Täytyy muistaa, kun, ja tämä on nyt tietysti lasten päiväkotiväelle tai työntekijöille hyvinkin tuttu, että lapsi leikeissään ilmaisee kaikenlaista, mitä on nähnyt tai uneksinut tai nähnyt televisiossa tai kadulla tai omassa elämässään, ja siitä kannattaa myös aika varovasti vetää mitään johtopäätöksiä. Tätäkin on tutkittu, on pyritty käyttämään esimerkiksi anatomisia nukkeja, eli genitaaleilla varustettuja nukkeja hyväksikäyttöselvittelyjen yhteydessä, ja on todettu, että ne on kyllä hyvinkin epäluotettavia, koska pieni lapsi ei yhtään ymmärrä, että kyse on nyt nukesta, joka symboloi häntä jossakin tilanteessa, vaan hän saattaa hyvinkin mielikuvituksellisesti leikkiä. Itse asiassa ne lapset, joilla on hyväksikäyttökokemuksia, ne ei välttämättä leikeissään eroa muista lapsista. Eli leikki ei ole mikään vahva indikaattori, mutta se voi olla syy tietysti kysyä lapselta lisää ja miettiä sitä lapsen kokonaistilannetta. Ja tämä varmaan kaikki tietää, että sitten kun leikki on hyvin väkivaltaista tai jotenkin muuten oireilevaa, niin toki lapsen tilanne on tärkeä selvittää. Tästä kysyttiin jo, että voinko kertoa vanhemmille. Jos epäily liittyy perheeseen, niin ja ei, vanhemmilla ei ole tästä tietoa vielä, niin on yleisesti ottaen hyvä olla kertomatta nyt ihan ensikädessä vanhemmille, ihan niin kuin Saara äsken sanoi. Eli on hyvä konsultoida, ja jos on vakava epäily, tai jos on epäily lapseen kohdistuneesta väkivallasta vanhempien taholta, niin, ja päästään kuulemaan lapsi ennen kuin vanhemmat on tietoisia, niin vaikka se on aika hurja tilanne vanhemmille, niin tämä voi olla paras mahdollisuus kuitenkin selvittää sellaista epäilyä. Eli jos vanhemmat ovat saaneet mahdollisuuden keskustella lapsen kanssa, niin voi olla vaikea enää arvioida, että mikä osa tätä, jos lapsi tarjoaa jonkun vaihtoehtoisen selityksen esimerkiksi, niin voi olla vaikea enää arvioida, että onko tämä nyt vanhempien ikään kuin tuottama selitys vai onko tämä just niin kuin asiat kävi. Sen sijaan, jos vanhemmat ei ole ehtinyt puhua, jos he eivät ole tietoisia tästä epäilystä ja sen, siitä ilmoittamisesta, niin lapsen kertomusta voidaan lähtökohtaisesti pitää paljon luotettavampana. Toki on niin, että jos nyt lapsella on näkyvä jälki, niin olisi varmaan epänormaalia, jos ei vaikka päiväkodin henkilökunta kysyisi vanhemmilta, että hei, että hänellä on tämmöinen jälki, että mistäköhän se mahtaa olla tullut. Että sillä voi tietysti välttää vääriä hälytyksiä, ja toki niissä tilanteissa varmaan suositellaankin, että kysytään. Mutta mielellään taas siten, ettei lapsi itse kuule, ja toki lapselta itseltään voi ja pitää kysyä, että mikä sulla on tossa ja miten se on tullut. Mutta vaikka epäily liittyisikin perheen ulkopuoliseen henkilöön, niin on silti ehkä hyvä konsultoida ennen kuin vanhemmille kertoo, ihan siitä syystä, että vanhemmat saattaa reagoida tosi vahvasti ja mikä voi vaikuttaa lapseen. Niin konsultaatio on hyvin, hyvin matalalla kynnyksellä. Ja Essi palaa taas tämän koulutussession lopuksi siihen, että missä ne numerot on ja ketä voi konsultoida. Ollaan itse asiassa varmistettu oikeuspsykiatrian ja psykologian yksiköiltä, että heidän näitä numeroita saa jakaa, ja ne on siis numeroita, joita ammattilaisten voi käyttää, ja hyvin ne ovat varustautuneet nyt, että tämän jälkeen saattaa tulla paljonkin konsultaatioita, ja se on ihan tervetullutta. Sitä varten ne on olemassa. No, lopuksi kaksi tapausesimerkkejä. Ensimmäinen on sellainen, jossa lapsella on ollut pahannäköiset
jäljet kädessä. Ja päiväkodissa on kysytty, että mistä nämä on tullut, siis hirveän ikävän näköiset jäljet. Ja lapsi sanoi, että koira raapi. No, päiväkodissa on kuitenkin sellaista huolta, että nämä ei ole voinut koiran aiheuttamien. Ja sitten on kysytty, että kuka on pitänyt sua kädestä kiinni. Ja lapsi on vastannut, että isä. Ja sitten on tehty ilmoitus ja lastensuojeluviranomaiset on kysynyt lapselta, että mitä isä on tehnyt. Ja myöhemmin, muistaakseni hyvin nopeasti kuitenkin, lapsi on viety lääkärin, jossa hän on lääkärille spontaanisti kertonut, että isä on tehnyt nämä jäljet. Poliisi tutki tätä varsin hyvin ja kävivät muun muassa kotona katsomassa, kun lapsi leikki tämän kyseisen koiraepäiltyn kanssa ja kävi ilmi, että koira oli tosiaan aiheuttanut nämä jäljet. Onneksi tehtiin tämmöinen niin kuin hyvä rikostutkinta, mutta tässä olisi ollut iso riski sille, että isästä olisi niin kuin syyttä tehty lapsensa pahoinpitelijä. Nämä on niin hankalia, nämä on niin pienestä kiinni nämä tilanteet. Sen sijaan toisessa esimerkissä niin sukulaissetä oli epäiltynä. Tässä on siis 5-vuotias tyttö, joka hoitopaikassa oli tilanteessa, jossa puhuttiin niin kuin yleensä siinä lapsiryhmässä pelottavista tilanteista tai muutaman lapsen pienryhmässä pelottavista tilanteista. Ja silloin tämä tyttö sanoi, että mua pelotti, kun setä halusi, että mä laitan sen pippelin suuhun. Ja hoitaja oli hämmentynyt ja sitten oli muita lapsia tullut paikalle, joten hän koki, että hän ei pystynyt jatkaa tai hän niin kuin ei jatkanut sen asian selvitystä sillä hetkellä. Mutta myöhemmin, seuraavana päivänä, kun oli taas rauhallinen, hän järjesti rauhallisen tilanteen ja kysyi lapselta, että mitä hän oli tarkoittanut. Ja tyttö kertoi, kenestä oli kyse ja toisti aika selkeästi, mitä oli aiemmin sanonut. Siinä vaiheessa hoitaja ei kysynyt enempää, vaan oli yhteydessä poliisiin. Ja tämä lapsi kuultiin ja tuli ihan vahvaa näyttöä lapsen hyväksikäytöstä. Eli tässä tapahtui juuri niin kuin pitääkin. Mut kaiken kaikkiaan pahoittelen tätä rumaa kielenkäyttöä. Mä ajattelin, että nyt on tarkoitus, että jos jotakin muistatte tästä luennosta, niin ehkä se, että jos lapsi kertoo, niin pysy rauhallisena ja kuuntele ja sitten konsultoit. Et silloin ei ole ainakaan mitään hallaa tehty. Ja toki en tarkoita, etteikö saisi esittää näitä mainittuja kysymyksiä, että mitä sä tarkoitat tällä ja mitä sitten, ja kerro vielä vähän ja ymmärsinkö oikein ja niin edelleen. Mutta tämä on semmoinen perusvire ehkä kuitenkin, että ei tarvi ihan haastatella lasta siinä paikan päällä. Essi menee kohta näihin konsultaatiokysymyksiin, mitä ja ketä voi konsultoida, mutta tässä nyt on yksi esimerkki, joka löytyy netissä. HUSin yksikön sivuilta löytyy tämmöinen lapset, seksuaalisuus ja hyväksikäyttö, ainakin 3 kielellä muistaakseni, ruotsiksi ja englanniksi myöskin, jotka antaa jotain vihjeitä. Ja kuten mainittu, Väestöliitolla ja monilla muilla järjestöillä on todella hyviä tällaisia tietopaketteja netissä myös meille ammattilaisille. Joitakin viitteitä näistä aiheista, joita kävin läpi, kun viittasin alan tutkimuksiin. Ja nyt mun puheenvuoro onkin tässä päättynyt, eli Essi varmaan tulee seuraavana.